Mitä? Mä oon video. Tosiaan. Pöytä. Me muuduttiin pari viikkoa sit ja nyt mä saan vihdoin pöydän. minkä päällä mä voin laittaa to. Ja noin tilpehörkö. Ja mä voin sale taas aikaa tekemään videoita. Tolta, tavoitteena nyt olisi saada pari tai muutama video ennen joululomaa. ulos. Katsotaan onnistunko siinä, mut. Mä ainakin joku, mihin laittaa se tietokone. Pääsen tekemään kaikkia projekteja. Juu. Odottakaa niitä innolla.